Noin, F5. Joo, se oli Lars. Morjesta munamies, morjesta hakista, Lamelukki Saha ja Heneri. Heneri. Moro moro. Moi. Raph. Raph. No. Ei tässä vitumpia. Ajattelin pitää isompaa striimiä tänä. No mennään vaan eteenpäin. Joo, katsotaan tosiaan kuinka kauan jaksetaan. Hirveä sade. Ihanaa. No, ei tänne edes kuulu, että sataa vettä. Tuli kuuma morjesta. Morjesta. Ja Jyllis. Ja Aleisle. Alahöhlä. Alahöhlä. Ai sä oot tossa kohtaa. Jep, luulit päihittävän. Päihittäväsi minut. No eihän mä nyt mitään vittu. Vois mä tää tuon lemon party. Lemon party here. Yeah. Suck your dick. Vasta veskuu, morjesta kahvimaisteri, kuorsa ja jumpunen. Taas toi flippaa toi vitun green screeni. No ei se oo mitään väliä, jos se vähän jostain näkyy, eihän mitään tuu väliä. Se vähän harmittaa, pitää vähän säätää. Mä haluan, että kaikki on täydellistä. Ja, no, olisiko nyt? Joo, nyt ei nävy. Nävy. Enää niin, nävy. Tämä on taas sitä Kouvolan. Kouvolan juttuja. Ei nävy. Jesus fucking monkey balls. Joo, Julius, koska tää on nyt tää pidempi striimi, niin piti aloittaa aikaisempaa. Oli sitä tarkoitus, että olisi aloittanut ennen 12, mutta no niin. Sitten topat on muuttujia. Joo. Mutta nyt onneksi päästiin ottaa. So, you two are all hooked up now, is that it? Tuli kumaan kysyä, että uskois vois Cards Against Humanity. Saa kyllä hauska peli. En mä omista semmoista peliä. Mä en oo kuullutkaan semmoista pelistä. En mä aika. But you'll need three insignias to open it. What are you gonna do, Krauser? There's one in the north. Tää on kyllä hyvä, kun joskus supessa rupesin vahingossa seuraa kauan sitten tykännyt katsoa sun videoita. Sano Vesku. Kiitos Vesku. Randomi kysyt, mitäs limitiä tää tänä päivänä? Mä en osaa sanoa. I ain't no slimy. Sounds like you thought this one out pretty well. Rauseri on homo. Mä tosiaan vaan homo jo. Okei, okay, nyt mun pitää niinku etsiä jotain vitun palikoita. Joo. Where I find the... Pystytkö tätä äijää vastaan niinku hyökkään mitenkään? Joo. Mutta tota, ei sun kannata silleen niinku ainakaan ihan hirveesti niinku... Sit niinku räiskeä sitä niinku ihan lyöntymästi. Joo. No, kyllä se niinku... Mut välillä sun kyllä pitää. Sit se lähtee menee. Kun sä tarpeeksi ammut sitä. Katoa sitä hetki, sit se tulee takas. Niin olis ovissa joku vitun timerikin. Täällä mitään ei. Morjesta Kesa. Huomenta Tuusan paska. Morjesta Kaksari. Se on ilmaispeli. Okei. Siinä onkohan toi timeri, niin menee tosta ovesta.
Mun on mies, kun sä oot pelaksi tän aseessa. Katotaan. Katotaan. Siis mitä mun tässä pitää? Mun pitää nyt vaan odottaa, että toi vitun ajasti menee tuosta vitun ovesta niinkö. Siis mitä se on siellä ylhäällä? Menit sinne ylös vielä? Ei täällä ole, ei täältä ylhäältä mun käsittääkseni päässyt minnekään. Tää on vaan tämmönen parveke. Noniin, nyt se itse unlocked, noniin. Onks tää nyt se pitkä striimi? On, kyllä tää on pitkä striimi. Moista bonbonaa. Moi moi moi. Koska 24H-striimiä me ei pidetä. We don't have time for that. Mä sitten jossain kohtaa pelaan. Mut en tiedä vielä kyllä mitä. Milloin? Niin. Sitten joskus. Ahaa, täältäkin pääsee. Vittu, kun tuosta noin juoppua haista lähdet. Mennetään, tämä päivä menikin tämän parissa. Piti olla Viron weekendeen. Mut tuli pari muuttuja. Nonni. Mä oon ihan vitun kuja. Mä oon mitään käydä mihin vittuun mun pitää mennä. Mä vaan juoksen täällä ympäriinsä. No toi on vähän ärsyttävä kohta. Ai vähän. Hyvä puoli se on niinku tässä on se, että tuo äijä ei niinku tuolla aseella ainakaan osu mihinkään. Ja sitten niinku... niin. Tuleeks aina kun mä löydän palan, niin tulee taas tämmönen puukkotappelu. Mä ties, se voi välillä tulee toi browseri sitten. A psycho like you can't bring order or balance. You don't seriously think a conservative mind can chart a new course for the world, do you? No, moro. Kohta lehdistä hakemaan striimiä läskiä. Oikein. Iltaa ei on. No nyt on kyllä päivä, mutta no. Whatever. Tämä on niin epäreilua, että toi äijä niinku tunnannut siitä, jos mä ammun sitä aseella, niin se pystyy juoksemaan niinku aina tulituksen läpitte. Kyllä se välillä pystyy, tai se niinku sit... Tää on Resident Evil 4. Ja nyt mun täytyy tavallaan juosta karkuun täällä alueella ilmeisesti. Ah vittu, tossa on punainen herpi. No ammu sitä niinku, kun se lähtee menee, se heittää sun palassia. Joo. Tää on vähän hankala kohta. Kyllä mä kittäis välillä puolelle. Don't just stand there. Come out and fight like a man. I'm not falling for that one. Just trying to have fun. Totta kai toi osuu joka kerta tuolla veitsellä, kun se lyö. What the fuck? Otas vaan granaatti nyt. Häh? Eiks mä toinen enempää saanut hipaa vai? Onko nähti oikein mättöä? Vielä kerkeä, eihän tässä... No ei tässä mikään kiire. Ei tää on mikään. Ei tää on mihinkään. Tästä vielä pitkään aika lopumassa. Just aloitettiin. Vaikka on sitä nyt kuinka ammun, niin se ei kyllä mihinkään ole lähdössä. Ainakin sen paretti lähti päästä. Kyllä sen pitäis, kun se niinku siis... Kyllä sen pitäis sitten, kun sä ammut sen vähän aikaa, niin se... Tota... Heittää sun klassia lähtee. Ai, mulla jäi niinku tippa healthia. Tää on ihan vitun rastettavaa kohta. No nyt se heitti sen. Ere 97, moro. Jes, just töistä päässyt ja kotiin kattoo striimua. Hyvää. Mihkään tää vitun patsas pitää työnnätä.
Moro Kiisso ja moro Sekoarsk. Moi. Ai ai ai. Mä oon niinku tippa HP:tä. Jos mä kuolen, niin sitten pitää ostaa Vendorilta vittu kaikki first aid spray. Sulle voi olla kuin yksi kerralla. Jep, sekin. Niin onhan periaatteessa kaikki. Okei. Okay. Noin. Morjesta Kaakeli, 69. Kuakeli, moi. Loppupossiin edes varmaan tarvii niinku hänäs normaaleja ammuksia juurikaan. Ja Vargonilla alko kesäloma, mulla loppuu vittu sunnuntain. Mä jätän revolveria, tai magnumia. Ei loppupossiin tarvii magnums. Ah, herpi. Ihanaa. Joo, toi Krauser on kyllä hirveen ärsyttävä. Ärsyttäväkin. Te tykkää varmaan ulos tästä. Niinku sillä on keillä tapaa. Varmaan. Ah, oh, first aid spray, ihanaa. No nyt... Nyt taas katso semmonen pieni pelon tunne, että ei vittu, mähän täällä kossia. Tykkääköhän Leonie imetua? Mennyt vittuun ammuskelemasta, satanan paviaani. Kaksi palaa vielä pitää löytää. Uff. Party. Mm-hmm. Mä en yhtään tiedä mihin mun pitää mennä. No niin, kissua vaan olutta. Nättiä kissu. Morjesta nakki muusi varas. Morjesta nakki. Käy on tuha kesmä. Tätä on kyllä paska peli, voi luo joo. Ja sitä otetaan vitu robottejakin vielä. Onks ne sellaisia, jotka hakeutuu ja sitten räjähtää? Joo, on. No, vitu näistä ennenkin. Tää on vaan tämmönen kusikohta. Ei kannata montaa täällä. Varsi smokki. Täällä oli joku lentohärveli, osaako se ampua tai jotain? Joo, vissi. Joo, mun mielestä joo. Juokse vittu! Voi vittu sä oot Leoni ämmää! Voi luojaa. Mä menen tähän peliin jo nyt, hermot. Huomaan. Niin paska peli. Ja sä et oo vies kuollu. Niin. Sulla on tos hermot vähän kirjelemässä. Hyvä tähän pelin kanssa. What is it that you fight for, comrade? My past, I suppose. Umbrella. Jylliksellä on darra. Morjesta tuki tuki. Juokse! Kauhem kora. No paska peli. Kiitos. Mutta ei onneks niinku siis tää... Tää niinku tää... Tiedätkö? Tää kohta niin tää ei oo pitkä. Tää on niinku aika lyhyt. Et ensin tässä on tää kikkailu ja sitten taistellaan. Varsit Tuomaks. Voinko tätä homonaamaa ampua singolla vai saastaks mä sen vikaan bossiin? Kyllä sitä voi ampua singolla sit siinä taistelussa. Mä muistan, että tää kohta oli perseestä. Jossakin mä oon tän nähnyt. Se kuollaan täällä ylhäällä. Ja kato, täällä on a missing piece. Olisiko Dark Soulsin DLC:kset tulee? Joo, kyllä. We'll see about that. Todella laki. The power! You've lost it completely, Krauser. Prepare for your death, Leon. Sitten
jos meinaat singolla ampua, niin se on tosi nopea se Krauseri sitten. Siis onks tää niinku nyt tää vikataistelu, missä menee tää kaksi? Joo, joo. Siis se on, siihen on tosi vaikea varmaan osua sen singon kanssa. Mä en oo koskaan yrittänyt ampua. Oi vittu. Mut jos sä meinaat tuhlata sen, niin kyllähän sä voit aina ostaa uuden sitten tosiaan sit sieltä. Niin, mikä mulla on? No mulla on 1640, että ei mut ihan hirveesti oo massia. Saat sä sitä rahaa sitä Krauseriltakin sit kyllä. Ja varmasti vielä myymäläisettiä. Otetaan varmaan kattaa tosi tarkasti kannassa. Se liikkuu sellainen tiekko sillä eestä, kun se on ihan vitun ärsyttävä. Muodosta kimpula. Muodosta kimputsu. Ja muodosta hamsteri pojuun. Hamster boy. Se on sit kun sulla on toi kilpi sillä niinku se ottaa sitä suojaa, niin sitten vaan tota jalkoihin. No joo. Leoni taitaa kossi, a. Onneks sulla on toi magnumi. Totes tää peli niinku on tallentanut siihen niinku. Kyllä sä kysyisin tallentaa. Mitä tää Leoni on kyllä ämmä, voi luoja. Se pysyi siinä tallentaa tuohon taistelun alkuun, kaiken järjen mukaan. Tota on kyllä paskapeli. Joo, jolla kuvasta 17 minuuttia vaan. Hold. Vai vai. Käydään hakemaan nää lootit nyt sitten mieluummin ensin. Ai vittu, mulla on se pakkasessa se. Täytyy hakea. Hai. Tässä on mun kokeilla vaan vittu, mä oon kokeilla ampua sitä singolla. Mä enkö tapella sen kanssa. Niin kultainen, että sä toit suklaat. Jep. Kyllä, Leon on aika bitch. Voi teitä. Joo joo, katsiini ja No tää on oikeastaan ihan kohta niinku melkein läpi. Luen, kiitos. Mitä sitten seuraavaks? Miksi tää vitun Leoni ammu tolla aseella? Tää on kyllä niin turha tapaus. Tähtää. Uskotko, jos sanon, että mikä bossi on paljon helpompi kuin tää? Joo, no siis niin se on kaikissa peleissä. Se on niin jännä, että niin, niin monessa pelissä niin mikä bossi on ihan hivitun pushover. Niin kuin oikeesti. Ammun singolla jalkoihin, niin auttavaan toi mitään. Ei, mä kuolin. Se on niin jännä, että vikat bossit on niinku jotenkin. Sitten kun tuo revolverin on ampunut tyhjäksi, niin se on niinku menetetty tapaus. Tällä kestää 2 vappua ladata toi vitun ase. Niin että se on automaattisesti 1 osuma heti. Jos mä lataan se. Mitäs tässä kiissu? Ihan hyvää. Olisiko tän jälkeen sitä bordea? Kysytään. Joku kysyy. Siis toi... Tästä tänään voidaan kokeilla. Juu juu katsiini. Mäkään vielä tiedä mitä mä ite pelaisin. Pitää kattoo. Mikä on semmonen? Koska täällä on kuitenkin pelattu, että tätä pitäisi tehdä. Miksei tää ammu? Siis voi vittu, jos tää äijä hyökkää, niin tää ei voi niinku... Mä en kyllä tiedä Bloodbornesta oikeestaan.
Haluaisin vittu munankin jo kerran, mitä sä et voi kuolla siihen. Lataa silleen kombinen ase ja painos, eihän tässä pysty. Juu, ei pysty. Tässä nelosessahan ei pysty. Sillain old schoolisti LS. Joo, tää on kyllä pitkä striimi, tää kestää niin kauan kuin kestää. Tuo Krauserin perseestä mä en tykkää yhtään. No vittu se kestää ihan saatanasti osa. Niin kestää vittu. Niinku toi on niinku varmaan valehtelematta tää niinku pelin vaikein bossi. Se on niin vitun nopee. Se tekee vittu kaikki kukkaa. Mä napun sitä joku 5 vappua polvilumpia sai kuolla. Mulla loppuu kohta kaikista aseista panokin. Morjesta vain omakeutta. Mitäpä kuuluu? Kato, nyt se kuoli. Awesome. Huh. Vittu tässä kesti. Hyvä. Noni. Mahtavaa. Nää tätä ei oot saanut vissiin mitään massia. Joo, ei. Mitä helvettiä? No money from that guy. Sitä saa vaan se vittu puuttuman paa. Mun sydämestä puuttuu. Palanen ja tiedät. Niin, mutta kun edelleen, kun ethän sä tarvii sinkoa siihen. Ei, mutta siis joku, mikä tuolta juopolta ei saa. Miten mä pääsen täältä? Mä oon nyt täällä telkien takana, miksei nuo ovet aukee? Mistä täällä... Pitäks mä käy... No, minä tiiä. Vai pystyks mä hyppään täältä vaan alas? Aa, pysty. Ihanaa. Mietin, että joku on pelannut tämän Only Knife koko pelin. Kyllä mä näen, että se on aika mahdollista. Joo, mä haluaisin miettiä koko vitun asia. On tosi hulluksi. Mut siis tosiaan joo, siinä viikossa bossissa on se tietty taktiikka ja sit niinku kuitenkin niinku mä sanoin, niin siinä saa sen singon. Et siihen ei oikeastaan voi käyttää singon, tarvitse käyttää. Mullahan on tuo inventaariossa kumminkin yksi singon jo, että eikö nyt kumminkin kannata käyttää? Mutta sitten tietysti, no joo, miksei. Voitaisi kokeilla. Joo, se varmaan jotain tekee. Mut siinä kun pitää ampua niitä se, sitä yhtä silmää sillain, tai niitä silmiä sillain. Persesilmä. Ja mä tiedän, miten se sitten... Ottaako se sitten hittiä, kun saa mut siihen kehoon? Toivottavasti. No, voitaisi tietysti, ei se mitään menet. Voitaisi sen singon. No joo. Mut se kuitenkin loppuu se peli sen jälkeen, ettei sinne mitään meni. Spoilerit justukin. Ei, tää on tiedetty jo kyllä ajat sitten. Että en tässä spoilannu mitään. Ainakaan Hyrule. Onko miten lopussa tässä pelissä? Tosiaan siis tää on ihan loppusuoralla. Nyt tulee vika bossi ja that's it. What are you talking about? Did you really think I'd trust an American? To tell you the truth, I was contemplating how to get rid of him. But thanks to you, that's no longer necessary. You were just using him right from the start. Riksapiirakka mopoilemassa. I must hand it to you. You've demonstrated quite a bit of pride. Et jäänyt mistään paitsi vitulli ärsyttämän pomon tappelu. When your assimilation with Lantana is complete, I'll have you. Kiitos, Kishu. Unfortunately, I'm gonna have to decline your generous offer. I have prior engagements. Enjoy your smart mouthing. While you can. Verifica la presión de esa. Ah, tää tulee vielä normivihujakin. Joo, no toisaalta ihan hyvä, niin saa tota... GC, kiitoksia, että seuraat kanavaa. Pitää tota... Eikö joo, tuleehan tää vielä tämä kohta. Joo, unohin tän kohan kokonaan, sori. Sori. Tuleehan tässä vielä yksi tämmönen Battle Field kohta. Mä unohin kokonaan tän. Aivan. Joo. Mut mulla on kaveri, joka auttaa. Mhm. Se leikkii Robocopia. Mike. Mutta hänellä käy hassusti.
puolessa välissä. Ei oo puolessa välissä enää. Juu, ei kun. No, ei mitään. Heippa varamakeus. Mulla ei ois toinen pittu arma kolmonen mitenkään päin. Kyllä se on vielä niinku... Vielä vähän tekemistä. Moro, moro, valmi. No, tässä on uudenaan sellainen mä... vaihtaa siihen juuri. Joo. Niin viitos, milloin mä leikkisin mun munaa puukoon. Katlinkaan! Mä olin, kun mä oon täällä teltasta, niin emme luoda tällä harmaa kivespussi. Kiitos, että seuraa. Ai, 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 ai! Kato Magnum Panus. Noni, toi mun kaveri on kyllä huippujävä. Toi pomotappelun kannattaa varmaan säästää noit vitun sniperin luoteja. Se helpottaa varmaan osumista aika hyvin se. Ampuu sen persi silmään. Joo. No niin, nyt täällä tulee ukapukaa. No niin, päästä mut vittu tappaa. Tulkaa hakemaan vitu homo. Ottakaa. Kaa. Mene helvettiin. Tunge patukka perseeseesi. Hyvä toveri, niin suojele minua senkin game bullshitti. On se kaveri tuuraa mua tuolla. Pelaako CS tässä streamissä? Voi olla. Mitä en sano varmaksi vielä? Mikään ei ole varma. Lisää hulikkoa. Nahtia. Tänne kun nyt pitää sitten mennä. Ai että mä halusin nää uudestaan ton Suicide Squad. Käyis kukaan tota eilen kattomassa. Katlinka, ai vittu! Uudestaan. Oliks se sen verta paska? Joo. Pakko nähdä uudestaan. Ja sitten Blu-raylle. Vittu! Ei, mä just hiilasin, ei, hei, hei! Take cover, okei, mä lähden menee, moro. No miksei tää, voi vittu, tää Leoni on kyllä ämmää. Voi luoja. Sit kun tää peli on läpi, mä poistan sen mun koneelta niin vitun nopeesti, että siinä kerkees kissaa sanoa. Juu juu, no niin, homo. Joo, Nussi jäi tässä, kiitos. Juu juu, ready pipi. En mä nyt halua katsoa tätä vitun katsiinää koko aikaa, kiitos. Noin, tapas sä siellä kaikki, niin mä hengaan. Kuusen käytät mun nahkasta tilta viime viikon yli huomenna. Me vittuun nyt siitä paviaan. Raff.
tää koko peli on aika kivikautinen. Tää on 2005. Mut siis silti siis niinku... Silti tää onhan vitun hyvä peli ja nyt näyttää kivikautta ja... Just kyllä on ihana naura. Kiitos, kiitos. Mä oon tämmönen ärsyttävä hekottaja. No ovi auki. En mä nyt halun nähdä niitä katsiina, ihan mun olla. Okei, okay, mikäs? Nyt mä oon taas heiltä ite meet niin paljon, että mä en tiedä mihin vittu mä näet kaikki käyttäisin. Mo! Kuolkaa nyt vittu joo. Kiitos. Juu! Mun vihja olis tyyppi olla sitä tahtia, kun mä kävelen ulos. Ai se väärin. Aarimaa! Tapanen helikopterimies. Moro Teemu, Teemu, Teemu. Ja kato Katlin homo. Mistä se tulee? Mistä se Katlin äijä tulee? Mä nyt vähän jää jännittää, mistä se tulee. No nyt täynnä vaan selkä seinään vasten, ei tuu yllätyksiä. Tuu sehän niinku vasemmalta. I have no ammo. Mä katon flashin tohon saman tien. No hei tässä. Missä se vitun Katlin juoppu on? No niin se on tossa. Ja sä varmaan tykkää mun revolver-retskistä. Temmoni sanoi, että onko hiljainen chatti. No on tää kuitenkin, on tää kuitenkin 72 ihmistä, että jos, teillä, jos teitä on siellä, ketkä ei puhu tällä hetkellä, tulkaa juttelemaan ihmeessä. Kaikki on tervetulleet chattiin. Morjesta, morjesta friikki. Morjesta friikki. Olisiko tänään sitä amnesiaa? Katsotaan mitä keksitään. Pitää ottaa tosta toi lämpökamera helvetti tästä sniperistä. Joo. Ois kiva osallistua tappeluun, mutta mulla ei oikein pyssykään paukkuja. Voi vittu, tää on vielä hieno peli, satan. Hyppää tällaista tossa äijä vittu crossbowinkaan heti. Kiva kun hyppäis tällaista, nyt kuole. Täh. But I don't want to die. Reload the shotgun. No niin, just kun saan mainotan ehkä oviautomatiikan. No niin, hyvä juttu, että ei sitten enää siitäkään huolehtia. Minkä oviautomatiikan? Niin. Illan mä laitan kauun peliin. Sveksi. Hui perkele. Miten ton Katlin jää vaan tuoltakin nyt vittu saa? Mäkin itse pelaan jossain vaiheessa jotain, mutta mä en kyllä tiedä yhtään vielä, että mitä. Mitä pitää alkaa miettiä. Se olisi ollut. Mitä se oli lähellä? Meillä ei ole tota We Happy Few peliä. Mitä ei oo? Toi We Happy Few. Meillä ei oo sitä peliä. Juu, ei oo joo. Mä tiedän, se mun silmissä olisi vaikuttanut pääs hirveän niin mielenkiintoiselta. Mä mielestäni olet ihan suhti mielenkiintoinen. Onko tää peli kohta loppu? On ihan kohta. Oi joo. Aika pian. Vähän aikaa vielä. Tulee sun vielä tehdä vielä yksi suhti mun taistelu kohta. Moikka Ritari Kari. Moikka Kartsa. Onks ois kolme? En mä tiedä. Mä menin sen vasta äskettäin. Niin kun, siis ihan äskettäin menin sen vasta.
läpi taas uudestaan, niin en mä tiedä, jotenkin ei nyt ehkä... En ehkä niinku sitä oikein hotsittais. Ai! Okei, vertais toi mega fuck shit ylläri. Siis miksi toi helikopteri ei vittu tapattua Godlin jäbää? Onko kondomit kivoja? Sä? Miten kondomi voi olla mitenkä, millään tapaa kiva? Niin sillä on niinku, tosi niinku outo kysymys sillä lailla. Mä en pidä kondomia mitenkään erityisen kivana. Se on vähän kuin kysyt, onko sun mielestä perunamuusi hauskaa. Niin. Se whole lot of sense. Mä oon aloittanut koko streamin loppuun Teemulle, jos se on kyse. Hinurin hiukset on goals. Mikä on goals? Goals. Aa. Kiitos. Tää on kiva. No menen sä crossbowin kanssa vittu hoitoon, tää on paljon. Kiitos. Hinurin viikset on goals. Tai ei siis mulla. Niinku. Huh. Joko olisi vielä mertsantti voisi olla jossain. Please, mulla olisi pari kolikkoa tuhlattavan. Ajaa, nyt mä oon niinku ihan örkkien piirittämällä. Voi ei, kuinka tästä vittu selviydynkään. Mut sit helikopteri sai. Nyt se tulee ihan vitun kuulista tuota. No niin, vitu homma. Eikä tää joutu pääkin päästä striimaatta näin kauan. Mutta mä saatan joskus pelata niinku oikeesti pelejä. Niinku puskituntia puskien, että en mä niinku silleen... Ei se oikeastaan niin mulla hirveästi näy. Joo, mulla on ihan sama juttu. Mulla tulee pikemminkin pääkipeä, jos mä pelaa tarpeeksi. Ja aina jos niinku tuntuu siltä, että hei nyt on ehkä tulos pääkipeeksi, niin sitten ottaa lääkettä. Mikä ottaa happea ja lopettaa. Niin, joku tää pelitauo. Tää vaan pelitauo. Joku 15 minuutinkin tauko. Pitäis mä niinku muutenkin kyllähän ohjeista, että pitäis pitää jotain semmosia 15 minuutin taukoja. Joskus tunnin välein, vaan miten se oli. Ei kyllä tuu aina. Äsken sovittiin kaljoista ja nyt Mike ammuttiin alas. Nee. Rip. Rip, rip, rip. Sadler on oikein tommonen kusihoma. Se on. Tuo oli kyllä hieno shotti toi, missä toi, niin toi kopteri tippui ja sitten toi Leon Nettli juoksi tohon. Juos niinku tohon. Jep. Kielikkeen. I'm sorry, Leon. Sadler, you bastard. Mulla tulee pääkäväs, kun akka huutaa vieressä. Don't tell me you've never swatted a bothersome. Tuo isäs lähetti mulle kuva. Mitä se lähetti mulle nyt? Monikulttuurinen hervanta. Missä on tyyppi, joka ratsastaa kamelilla. Pakkasessa. No niin. Guess it's another good reason to get the parasite out of my butt. Ah, mun iska on niin hyvä. I wish you luck. Onko tämä rasismi? Eiku niin. Tää rupesin pelaan tuolla näppiksellä ja hiirellä. Jopa se on mustia pilviä paljon, kumpa ei rupee ukkostaa. Täällä on... Täällä ukkosti jo. Täällä ukkosti jo äsken. Ja satoi ihan vitusti vettä. Mut se on onneksi hyvä, että täällä ei tarvi, vaikka ukkostais kuinka kova, niin ei tarvi mitään, niin kun tiedäkö. Kerrostalossa asun, ei tarvi. Laitetaan sammuttaa. Tää on se suotavaa, mutta en mä oon ikinä niin tehnyt. Niin kuin meillä siellä... Porukoilla. Porukoilla, niin. Kun niillä on se oma kotitalo, niin... Heti jos niinku vähänkään kuulostaa siltä, että ukkosta, niin pitää ottaa niinku siis kaikki vitun töpselit seinistä pois. Repii ehkä lampukkaa tosta sorkkaraudalla ja aah! Siis kaikki pitää ottaa pois niinku töpselit. Joo. Menee hajoa ihan vitun helposti. Niinku jos meidän modemi silloin. Ukkonen oli jossain vitun kaukana ja sitten modemi vaan hajos. Joo. Sää niinku, ei vittu. Are you kidding? Ootteko te?